haluaisin uskoa, että tulevaisuudessa on sosiaalisen median toimistoja myös, mutta on edelleen viestintätoimistoa, on mainostoimistoa. Että sosiaalisen median toimisto on oikeastaan enemmän sitten siinä niin kuin eri toimistojen välissä. Ja miten me ollaan sitä ajateltu, niin kuin mitä me esimerkiksi konkreettisesti tehdään, niin me tehdään pelkkää sosiaalista mediaa, eli me ei tehdä asioita, mitä monet mainostoimistot tekee. No, jos miettii ihan Facebookia, niin kyllä siellä on tosi monet brändisivut suosittuja, että ihmiset tykkää niistä. Et usealla brändillä, suomalaisella brändillä on yli 100 000 fania, niin kyllä mun mielestä se kertoo siitä, että ihmiset haluaa, että ne brändit on mukana. Mutta sitten siinä pitäisi lähteä ehkä miettimään enemmän sitä siltä kannalta, että mitä se brändi voi oikeasti tarjota tai millä tavalla se brändi on myös tietyssä mielessä kaveri, että sen fani ollaan tai solmitaan tämmöinen niin kuin kaverisuhde. Jossakin yrityksissä tulee ihan niin kuin yllätyksenä se, että tulee vaikka paljon negatiivista palautetta, että siellä ei johto esimerkiksi ollut tietoinen siitä, että se tilanne on näin paha. Ja vasta siinä vaiheessa, kun on menty sinne Facebookiin, niin huomataan, että hei vitsi, meistähän puhutaan näin ja näin paljon pahaa. Mikä on mun mielestä itse asiassa ollut tosi niin kuin mielenkiintoista huomata.